mä haluan päästä tanssiin, mun on pakko päästä tanssiin. Sitten mä katson tanssilattialla, se on ihan täynnä porukkaa. Ja sit mä mietin että ei vitsi, miten mä pääsen tanssiin? Mut sit mä näen siellä semmoset ringi, joka on täynnä naisia. Ja sit mä ajattelin, että hei, mä menen pyytää yhtä naista tanssiin mun kanssa, niin sitten mä pääsen. Sit mä katson sitä ringiä, siellä on se perusringi, laukkui keskellä ja tytöt on ympäri. Sitten mä ajattelin, että mä menen kysyä jotain tanssiin mun kanssa, niin sit mä pääsen tanssiin. Anteeksi, haluaisitko sä tanssia mun kanssa? Se nimi on se sellainen. Wow! Se beatboxaa! Hei, mutta anteeksi, jos sä haluaisit, mä oon menossa keikalle itse asiassa Heinolla, jos sä haluat tulla mukaan, niin sä voisit beatboxaa, mä voisin beatboxaa, sä sulla olisi beatboxaa ja kaikki olit siellä, nainen, joka beatboxaa. Ja sit mun kanssa niin me oltais niinku supertiimi. Miltä kuulostaa? Se kattoo mua sillä